Kilpakävelijät on usean vuoden ajan käyneet 3-5 kertaa vuodessa kihun tasotestissä. Tässä testissä he kävelevät 6-10 kertaa kilometrin mittaisen vedon, jonka aikana fysiologit mittaavat kilpakävelijän hengitys- ja verenkiertoelimistön kuormituksen. Näiden lisäksi voimalevyllä mittaamme askelvoimat, askelen lento ja kontaktiaika. Lentoaika on oleellinen seikka kilpakävelyssä. Kilpailussa tuomari tarkkailee kävelytekniikkaa. Onko askelkontaktien välissä ilmalentoa? Lentoajan ollessa 4-6 sekunnin sadasosan mittainen lentoaikaa ei paljasilmä erota. Vauhdin lisääntyessä lentoaika vääjäämättä alkaa kasvaa. Tasotestissä me just sitä haetaan, että pystyykö urheilija kävelemään kilpailuvauhteja ilman, että tämä lentoajan aikaikkuna ei kasva liian suureksi. Pitääkö lentoajan lyhyenä, kilpakävelijä pyrkii nostamaan nopeutta lisäämällä askelfrekvenssiä. Askelpituuteen ja askeltiheyteen vaikuttavat tietysti ne voimat, mitä askelkontaktin aikana kävelijä tuottaa maahan. Niin itse asiassa me ollaan kiinnostuneita siitä, kuinka pienillä voimilla pystytään kulkemaan kilpailuvauhteja tai hieman sitä kovempia nopeuksia. Pystyvoimalla on suuri merkitys siihen, kuinka pitkä lentoaika muodostuu. Lähteiden meidän omien mittaustulostamme perusteella voimme sanoa, että pystyvoiman säilyessä 1,5-2 kertaa kehonpainon suuruisena lentoaika säilyy maltillisena. Vaakavoimasta näemme jarrutus- ja työntövoimien suuruuden. Askelen osuessa maahan, urheilija jarruttaa nopeuttaan ja kompensoi menetetyn nopeuden työntövaiheessa. Taloudellisessa kävelytekniikassa jarrutusvoiman maksimi on 0,4-0,6 kertaa kehon painon suuruuden. Työntövaihe nousee maksimissaankin vain noin 0,2 kertaan kehon painon. Testipalautteessa urheilija ja valmentaja näkevät tulokset sekä vertailun aikaisempien testien tuloksiin, ja suurin kiinnostus on tietysti edellisen vuoden samaan ajankohdan testituloksiin. Tämän lisäksi voimalevyjen ylikävely kuvataan nopeataajuuskameroilla ja näiden videoleikkeiden perusteella urheilija annetaan palautetta hänen kävelytekniikastaan.